Morjestava kaikille, se on Karke täällä. Tänään mulla olisi teille uutta Fortnite-videota. Tässä videossa mulla on esittelyssä nämä molemmat meidän pallepassin levutettavat skinit näillä niiden maksimitasoilla, eli tasolla 5. Ensinnäkin meillä on tosiaan esittelyssä tämä tier 1 skini, eli jos te olette tämän pallepassin ostanut, niin teillä tämä perusversio tästä skinistä on. Ja tämä maksimiversio tästä näin on ihan sairaan siisti, ainakin mun mielestä, eli tämä Calamity-skini. Ja niin kuin te tuosta vähän sen näette, niin tää oikeesti on aika tämmönen siistiä, se tulee ihan sikana tämmöstä savua ja kaikkea tämmös näin, ja myöskin sitten tää pikaksi myöskin tuossa esittelyssä, kuten myöskin tää maksimitason Dire skini, joka on se meidän tier 100 sen skini, ja se ensimmäinen versio ei ihan hirveän hienolta näytä, mutta sitten kun me päästään tolle niin toiselle tasolle tai kolmannelle tasolle, niin sitten kun me saadaan tavallaan se itse ihmissusi siitä, niin sitten se alkaa siinä kohtaa muuttumaan aika hienoksi, ja sitten myöskin kun me saadaan sille tasolle 5 maksimitasolle, niin me myöskin saadaan tämmönen backblingi unlockattua, joka sopii aika lailla kaikkiin skineihin tässä pelissä, koska se on tämmönen katana backblingi. Jotain tämmöistä me ollaan toivottu aika kauan tähän Fortniteen. Me ollaan saatu pari tämmöistä vähän sen tämän tyylistä, esimerkiksi just tuolla Overtaker-skinillä me saatiin se valkoinen reppu, jos on se miekka, mutta tää tämmönen ihan perusmiekka, niin tosiaankin esittelyssä nämä kaksi skiniä, ja kuten myöskin mulla on muutamia tämmöisiä vinkkejä, miten te pystytte levuttamaan mahdollisimman nopeasti tässä Fortniteissa, koska jos te olette just tämän pallepassin ostanut, te olette varmaan kanssa just koittamassa levuttaa tämän seasonin aikana ja haluamassa myöskin näitä tavallaan korkeimman tason versioita näistä skineistä. Niin tässä videossa mulla on teille kaikki nämä mun parhaat vinkit, miten te pystytte levuttamaan tässä pelissä mahdollisimman nopeasti ja saamaan jopa 3 päivässä tämän 5. tason maksimitason Calamity skinin, eli tämän skinin, joka tuossa taustalla näkyy, ja sitten puolestaan jopa 4 päivässä ton ihmissusi Dire skinin, joka on aivan älyttömän nopea vauhti. Ja itse asiassa mun omalle tunnukselle mä oon nyt päivän aikana saanut 60 000 expaa myöskin, kun mä oon justiinsa näitä vinkkejä käyttänyt, mihin mä tuun aivan hetkeen kuluttua. Ja toi Doom-tunnus kanssa puolestaan, jolla tavallaan pelataan 247, on tosiaankin kaikki nämä skinit jo nytten aikoja sitten unlockannut, tai niin kuin nytten pari päivää sitten. Ja tällä hetkellä se on myöskin tasolla 75. Ja justiinsa siihen, että te saatte ton Max Dire skinin, niin teidän pitää olla levulla 60, eli tosiaankin todella paljon ollaan justiinsa levutettu tätä Doom-tunnusta, niin vähän se, että mitä niinku tekniikoita ne ikään kuin käyttää, miten ihmeessä ne oikein tulee saamaan niin paljon expaa, niin mennään niihin kanssa tämän videon aikana. Mutta ennen kuin mennään tämän videon pari, niin mulla tosiaankin oli tuossa mun edellisessä videossa tämmönen starter pack giveaway, ja sen onnistui voittamaan tämmönen Nikotsi277 niminen tyyppi. Vastasin tosiaankin tuohon sun kommenttiin, vasta ihmeessä mulle takaisin, sanoin vaikka tää sun Instagrami, niin mä pystyin sitten ottaa sun sen Instagramin kautta yhteyttä ja myöskin sitten tämän starter packin ostamaan sulle sitten myöskin tai antamaan PlayStation-koodin, Xbox-koodin, mitä nyt teen ikinä. Ja pistäkää myöskin näihin kommentteihin, kumpi on teidän mielestä hienompi skini, tälle maksimiversiona toi Calamity-skini, eli toi nice-versio, vai sitten tää Dire-skini, joka on tosiaankin tää ihmissusi-versio tästä skinistä, mikä mun mielestä ainakin on ihan sairaan siisti, mutta kuten te tuosta näitte vähän sen kanssa, niin toi Calamity on myöskin ihan sairaan siisti, koska se on tämmönen tosi usvaneen, vähän tämmönen savuava, tämän tyylinen, niin se on mun mielestä tosi hieno spesiaaliefekti kanssa siinä skinissä. Mutta mennään itse näiden vinkkien pariin tosiaankin, kun tuossa taustalla vähän se just pyörii tuota gameplaytä näiltä skineiltä tuossa noin. Eli ensimmäisenä vinkkinä mulla on teille, että teillä totta kai pitää tämä pallepassi aika lailla olla silleen, että jos te haluatte mahdollisimman nopeasti levuttaa, koska te tuutte saamaan niitä bonuksia, ette vaan itsellenne, vaan myöskin noille teidän kavereille. Ja jos te olette tavallaan ihan tierillä 100 asti, niin te saatte sen maksimi 120% XP-bonuksen. Silloinkin kun te ostatte ton pallepassin alun perin, te saatte ekstra 60%, joka ehdottomasti totta kai auttaa todella paljon siihen, että te tuutte nopeammin myöskin tätä leveliä saamaan. Ja totta kai, jos te haluatte nämä skinit tässä taustalla ylipäätään unlockata, niin teillä sitten toi pallepassi myöskin pitää olla hommattuna. Yksi tämmönen vinkki, mitä mä pystyn antamaan teille, ketkä välttämättä ei ihan hirveästi halua käyttää rahaa tähän Fortniteen, kuitenkin tämmönen ilmaispeli kyseessä, niin jos te omaatte tämän pallepassin nyt tälle seasonille, niin kannattaa säästää noita V-bukseja, te tuutte yhteensä tästä pallepassista, kun laskee myöskin sen free passin, saamaan 1500 V-bukseja, eli se tarkoittaa sitä, että jos te tavallaan levutatte tämän teidän pallepassin loppuun asti, mikä todennäköisesti tulee olemaan se keissi, mitä useimmille tyypeille, koska just tää kaikkia näitä viikkohaasteita sun muita, niin mä suosittelen, että te säästätte niitä V-bukseja aika paljon, koska jos te tavallaan säästätte sen 1500 V-bukseja, seuraava pallepassi taas niin kuin parin kuukauden päästä maksaa se 950 V-bukseja,
sopimuksia todennäköisesti, niin te pystytte tavallaan niin kuin yhden tämmöisen pallepassin arvolla tai hinnalla saamaan näitä myöskin tulevia pallepasseja periaatteessa ihan loputtomiin asti, jos te vaan ootte maltillisia ja ette käytä niitä V-bucksia, mikä varmaan se houkutus saattaa olla aika iso, ainakin välillä joillekin tyypeille, mutta periaatteessa te haluatte totta kai, että teillä tämä pallepassi on, koska se on niin kuin se helpoin tapa saada näitä XP-bonuksia. Seuraavana vinkkinä mulla on teille, että te haluatte mitä todennäköisemmin pelata kavereiden kanssa. Totta kai mitä parempia ne teidän kaverit on, niin sitä parempi myöskin teille, koska te myöskin tuutte varmaan saamaan enemmän näitä voittoja silloin, kun te pelaatte jotenkin tyyppien kanssa. Ainakin mun mielestä tässä pelissä on helpompi saada noissa squadeissa voittoja kuin pelkästään, että jos te pelaatte solona. Eli mä oon saanut tällä seasonilla itse jo näitä voittoja tai 40-50 kappaletta. Osa niistä on ollut myöskin jollain mun kavereiden tunnuksilla, kun mä oon niiden kanssa pelannut niin kuin tavallaan toisilla tunnuksilla, levuttanut niiden tunnuksia, niin kuitenkin, jos te tavallaan tyyppien kanssa pelaatte, niin tuutte saamaan totta kai paljon enemmän XP:tä, ja jos niillä tyypeillä teidän kavereilla on myöskin tämmönen korkea pallepass-tieri, niin sitten te tuutte myöskin saamaan tätä kaveri-bonusta, eli periaatteessa, jos teillä on tommonen tier 100 pallepassi, jos teidän kavereilla on tier 100 pallepassi, niin te tuutte saamaan yhteensä 240% XP-boostia, koska te saatte tavallaan niiltä teidän kolmelta kaverilta yhteensä 120-40 per henkilö, ja sitten se teidän oma pallepassi boosti myöskin, ja se on oikeasti se, mikä auttaa teitä aivan älyttömän paljon levuttamaan tässä pelissä nopeammin, mutta mä kuitenkin sen ymmärrän, että kaikki välttämättä ei halua mitään 100 € pistää siihen, että levuttaa tuota pallepassia, kuitenkin silti yleisesti joten vaikka niillä teidän kavereillakin olisi tämmönen ihan niin kuin normaali alhaislevonen pallepassi, tai jos ei niillä olisi ollenkaan pallepassia, niin se auttaa kuitenkin selviämään yleensä vähän sen kauemmin teitä noissa matseissa, jos te pelaatte jonkun teidän squadin kanssa ja koitatte näitä voittoja sun muita saada, joka tuokin meidät tähän mun kolmanteen vihjeeseen vinkkiin, eli tähän sijoitukseen. Eli mitä korkeammalle te tuutte sijoittumaan, niin sitä enemmän te myöskin saatte totta kai tuota XP:tä. Voitosta loogisesti saa kaikista eniten, mutta myöskin vähän niiltä alemmilta sijoilta saa myöskin tätä XP-bonusta, mutta jos te tavallaan kuolette squadin aivan siihen pelin alkuun, niin silloin te ette tuu saamaan sitä bonusta, eli te haluatte kuitenkin selvitä totta kai mahdollisimman pitkään, ja yksi tämmönen taktiikka, mitä nämä Doom-tyypit on käyttänyt tosi paljon, kun mikä niillä se tunnus on tällä hetkellä ollaan levelillä 75, on nimenomaan se, että ne pelaa täydessä squadissa tosi tosi paljon, ja kaikilla siinä squadissa nimenomaan on tämmönen tier 100 pallepassi, ja ne myöskin ländää tämmöisiin vähän sen ehkä hiljaisemmille alueille, justiinsa välillä on nekin riskiin, välillä noille faktoreille, välillä vähän se tonne Paradiseen, joskus Pleasant, jos se on vähän se kauempana siitä bussireitistä, eli vaikka te ette välttämättä niin hirveästi tulisi noita tappoja saamaan, mutta jos te haluatte mahdollisimman nopeasti levuttaa, niin te haluatte selvitä tässä matsissa tosi pitkään, ja te oikeasti tuutte saamaan paljon enemmän XP:tä, vaikka silleen, että teidän squadi sijoittuu kolmanneksi siinä matsissa, ja te saatte kaikki tyyli jonkun yhden tapon, kuin se, että te sijoittuisitte jollekin niinku 10 sijalle, että se kaikki saisitte tyliin 10 tappoa, mikä on periaatteessa niinku mahdotonta aika lailla, mutta kuitenkin ymmärrätte ton pointin, eli se sijoitus on todella, todella tärkeä, ja sitten tästä neljäntenä vinkkinä meillä vähän se, mitä mä äskenkin sanoin, niin on nämä tapot, mutta tässä tappojen saamisessa se kaikista avainasema on nimenomaan se, että te tuutte saamaan sen yhden tapon ainakin per matsissa, eli jos teillä on semmoinen tilanne, että jollain teidän tiimiläisellä on vaikka 10 tappoa, jollain toisella tyypillä on vaikka 5 tappoa, ja vihollisia on 2 jäljellä, te pelaatte full squadissa, niin koittakaa antaa ne yhdet tapot tavallaan niin kuin neille teidän tiimiläisille. Me just tehtiin tälleen näin eilen, kun pelattiin noiden Doom-tyyppien kanssa, että mulla yhdellä mun toisella kaverilla ei ollut yhtään tappoja, niillä muilla tyypeillä oli tappoja, niin se ensimmäisen tapon tappobonus on todella, todella paljon korkeampi kuin niiden loppujen tappojen tavallaan se bonus, eli se on niinku pääasia, että saatte sen yhden tapon, ja sitten sen jälkeen niillä tapoilla ei ihan hirveästi oikein mitään väliä ole, koska se oikeasti teitä palkitaan todella, todella vähäsen. Ja sitten aivan viimeisenä vinkkinä meillä on tämä selviytymisaika, joka menee aika lailla tämän sijoituksen kanssa myöskin, mutta te tuutte saamaan pelkästään XP tää bonusta ikään kuin pelkästään sillä, että te selviitte siinä matsissa ihan sama, mikä se teidän sijoitus on, eli jos te koitatte saada tätä XP:tä, koitatte levuttaa mahdollisimman nopeasti, niin teidän ei kannata todennäköisesti tonne Tiltediin ländätä tai sitten sille saarelle, mikä siinä lentelee nyt ympäri tuota mappia, että siellä yleensä hirveästi näitä vihuja on. Okei, te voitte saada joku pari tappoa, mutta voi myöskin olla, että te kuolette aika nopeasti ja tää siellä sijoitus ei ole mitenkään hirveän hyvä. Eli periaatteessa, mitä mä suosittelen, on nimenomaan se, että pelaatte tuolla full squadilla jotenkin tyyppien kanssa, jotka on tyyliin yhtä hyviä kuin te, jos ei jopa parempia, että teidän niinku tavallaan itse ei ehkä tarvii niinku karryta hirveästi, että te tuutte tasaisemmin pääsemään tosi pitkään
pitkälle näissä matseissa, että just kun mä oon näiden Doom-tyyppien kanssa pelannut, niin me ollaan saatu jotain 10 finistriikkiä, melkein 20 finistriikkiä ja kaikkea tämmöistä näin. Eli justiinsa silleen, että kun te koitatte selvitä mahdollisimman pitkälle, saada vähän sen niin kuin silleen niin kuin pari tappoa per tyyppi tai ainakin se yksi tappo per tyyppi ja ländätä vähän sen tämmöiselle syrjimmille alueelle, ette te sitten saman tien kuole ja totta kai se myöskin sitten auttaa teitä mahdollisesti sitä matsia myöskin voittamaan. Mutta se oli tosiaan aika lailla nämä mun vinkit, että miten te voitte sitten levuttaa kaikista nopeiten tässä pelissä. Ja periaatteessa, jos te seuraatte näitä vinkkejä, kun mä itekin nytten on saanut tyliin yhden päivän aikana 60 000 XP:tä, kun mä oon vaan pelannut aika paljon ja pelannut sitä squadien kanssa, kun saanut näitä voittoja, niin te voitte saada sen Max Dire skinin, jolle tyliin tarvii sen 250 000 XP:ää jopa nytten 4 päivän aikana. Tai sitten te voitte saada sen Max Calamity skinin, jolle tarvii sen 200 000 XP:ää ihan 3 päivän aikana, joka kuulostaa todella, todella nopealta. Mutta se oli tosiaan aika lailla tämä video tässä. Pistäkää ihmeessä tykkäystä, kommentoikaa, että kumpi näistä skineistä on teidän mielestä hienompi. Ja se oli aika lailla siinä. Tilakkaa kanava, pistäkää ilmoitukset päälle ja näkyy ensi kerralla. Moikka!